Do you feel like you don't speak enough Finnish? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and fluency fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Finnish. Hi everybody, my name is Päivi. Welcome to the 800 Core Finnish Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Finnish. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at finnishpod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally, master Finnish. Okay, let's get started. First is koira, dog, koira, koira, dog. Janoinen koira juo uima-altaasta. The thirsty dog is drinking from the pool. Janoinen koira juo uima-altaasta. Kissa. Cat. Kissa. Kissa. Cat. Kissani loukkasi häntänsä. My cat hurt her tail. Kissani loukkasi häntänsä. Hamsteri. Hamster. Hamsteri. Hamsteri. Hamster. Hamsterit tykkäävät nukkua päivällä. Hamsters like to sleep during the day. Hamsterit tykkäävät nukkua päivällä. Lämmin. Warm. Lämmin. Lämmin. Warm. Onko tämä takki lämmin? Is this coat warm? Onko tämä takki lämmin? Sade. Rain. Sade. Sade. Rain. Sade alkaa aamulla. The rain will start in the morning. Sade alkaa aamulla. Tomaatti. Tomato. Tomaatti. Tomaatti. Tomato. Tomaateista voi tehdä monenlaisia ruokia. You can make many kinds of food from tomatoes. Tomaateista voi tehdä monenlaisia ruokia. Mansikka. Strawberry. Mansikka. Mansikka. Strawberry. Olen allerginen mansikoille. I'm allergic to strawberries. Olen allerginen mansikoille.
Kirsikka. Cherry. Kirsikka. Kirsikka. Cherry. Haluan syödä kirsikoita. I want to eat cherries. Haluan syödä kirsikoita. Lapsi. Child. Lapsi. Lapsi. Child. Lapsi oli hyvin älykäs ja ymmärsi käsitteitä paljon aiemmin kuin muut lapset. The child was extremely intelligent, understanding concepts years ahead of other children. Lapsi oli hyvin älykäs ja ymmärsi käsitteitä paljon aiemmin kuin muut lapset. Frendi. Friend. Frendi. Frendi. Friend. Hei, kutsutaanko pari frendiä kylään viikonloppuna? Hei, shall we invite a couple of friends for a visit over the weekend? Hei, kutsutaanko pari frendiä kylään viikonloppuna? Aikuinen. Adult. Aikuinen. Aikuinen. Adult. Yksi aikuisten lippu, kiitos. One adult ticket, please. Yksi aikuisten lippu, kiitos. Polkupyörä. Bicycle. Polkupyörä. Polkupyörä. Bicycle. Polkupyöräni on vanha. My bicycle is old. Polkupyöräni on vanha. Auto. Car. Auto. Auto. Car. Haluan ostaa uuden auton. I want to buy a new car. Haluan ostaa uuden auton. Moottoripyörä. Motorcycle. Moottoripyörä. Moottoripyörä. Motorcycle. En osaa ajaa moottoripyörää. I can't drive a motorcycle. En osaa ajaa moottoripyörää. Skootteri. Scooter. Skootteri. Skootteri. Scooter. Joku varasti skootterin. Someone stole the scooter. Joku varasti skootterin. Vene. Boat. Vene. Vene. Boat. Vene veti rikkinäistä proomua perässään. The boat tugged the broken down barge along behind it.
Vene veti rikkinäistä proomua perässään. Medusa. Jellyfish. Medusa. Medusa. Jellyfish. Medusat heiluvat vedessä. The jellyfish are bobbing in the water. Medusat heiluvat vedessä. Hummeri. Lobster. Hummeri. Hummeri. Lobster. Hummeri on kivellä. The lobster is on the rock. Hummeri on kivellä. Rapu. Crab. Rapu. Rapu. Crab. Kaksi rapua kävelee kalliolla. The two crabs are walking on a rock. Kaksi rapua kävelee kalliolla. Kilpikonna. Turtle. Kilpikonna. Kilpikonna. Turtle. Merikilpikonna ui meressä. The sea turtle is swimming in the sea. Merikilpikonna ui meressä. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey hey! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Banani. Banana. Banani. Banani. Banana. Tuo kaupasta muutama banaani. Bring a few bananas from the store. Tuo kaupasta muutama banaani. Omena. Apple. Omena. Omena. Apple. Minulla on yksi omena. I have one apple. Minulla on yksi omena. Viinirypäle. Grape. Viinirypäle. Viinirypäle. Grape. Hiiri syö viinirypälettä. The mouse is eating a grape. Hiiri syö viinirypälettä. Vesimeloni. Watermelon. Vesimeloni.
Vesimeloni. Watermelon. Lepakot roikkuvat oksasta syöden vesimelonia. The bats are hanging from a branch eating watermelon. Lepakot roikkuvat oksasta syöden vesimelonia. Lintu. Bird. Lintu. Lintu. Bird. Lintu kertoi minulle salaisuuden. A bird told me a secret. Lintu kertoi minulle salaisuuden. Hiiri. Mouse. Hiiri. Hiiri. Mouse. Hiiri syö viinirypälettä. The mouse is eating a grape. Hiiri syö viinirypälettä. Aurinko. Sun. Aurinko. Aurinko. Sun. Aurinko piristää minua. The sun cheers me up. Aurinko piristää minua. Sää. Weather. Sää. Sää. Weather. Eilen oli hyvä sää. The weather was nice yesterday. Eilen oli hyvä sää. Aste. Degree. Aste. Aste. Degree. Ulkona on tuskin yksi aste lämmintä. It is barely one degree outside. Ulkona on tuskin yksi aste lämmintä. Nainen. Woman. Nainen. Nainen. Woman. Nainen harjaa hampaitaan. The woman brushes her teeth. Nainen harjaa hampaitaan. Mies. Man. Mies. Mies. Man. Mies kokeili pukua. The man tried on the suit. Mies kokeili pukua. Tyttöystävä. Girlfriend. Tyttöystävä. Tyttöystävä. Girlfriend. Tyttöystäväni on täällä pian. My girlfriend will be here soon. Tyttöystäväni on täällä pian. Poikaystävä. Boyfriend. Poikaystävä. Poikaystävä. Boyfriend.
Inhoan mennä ostoksille poikaystäväni kanssa. Hän on niin nirso. I hate to go shopping with my boyfriend. He is so picky. Inhoan mennä ostoksille poikaystäväni kanssa. Hän on niin nirso. Juna. Train. Juna. Juna. Train. Juna on peruttu. The train's been cancelled. Juna on peruttu. Lentokone. Airplane. Lentokone. Lentokone. Airplane. Matkustajat lentävät lentokoneella. The passengers fly on the airplane. Matkustajat lentävät lentokoneella. Bussi. Bus. Bussi. Bussi. Bus. Ehditkö bussiin? Did you make it to the bus? Ehditkö bussiin? Taksi. Taxi. Taksi. Taksi. Taxi. Voin mennä taksilla. I can go by taxi. Voin mennä taksilla. Pinaatti. Spinach. Pinaatti. Pinaatti. Spinach. Pinaatti on runsas raudan ja kalsiumin lähde. Spinach is a rich source of iron and calcium. Pinaatti on runsas raudan ja kalsiumin lähde. Delfiini. Dolphin. Delfiini. Delfiini. Dolphin. Delfiini ui valtameressä. The dolphin is swimming in the ocean. Delfiini ui valtameressä. Kalmari. Squid. Kalmari. Kalmari. Squid. Kalmari ui koralliriutan lähellä. The squid is swimming near the coral reef. Kalmari ui koralliriutan lähellä. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Onnellinen. Happy. Onnellinen. Onnellinen. Happy. Olen niin onnellinen. I'm so happy.
Olen niin onnellinen. Surullinen. Sad. Surullinen. Surullinen. Sad. Surullinen teini-ikäinen istuu yksin. The sad teenager is sitting alone. Surullinen teini-ikäinen istuu yksin. Vihainen. Angry. Vihainen. Vihainen. Angry. Miksi olet niin vihainen? Why are you so angry? Miksi olet niin vihainen? Vaatetus. Clothing. Vaatetus. Vaatetus. Clothing. Miesten vaatetus ei ole juurikaan muuttunut. Men's clothing hasn't really changed. Miesten vaatetus ei ole juurikaan muuttunut. Kenkä. Shoe. Kenkä. Kenkä. Shoe. Tyttö laittaa kengän jalkaansa. The girl puts on her shoe. Tyttö laittaa kengän jalkaansa. Sukka. Sock. Sukka. Sukka. Sock. Sängyllä on likainen sukka. There's a dirty sock on the bed. Sängyllä on likainen sukka. Alusvaate. Underwear. Alusvaate. Alusvaate. Underwear. Sukkani ja alusvaatteeni ovat lipastoni ylimmässä laatikossa. My socks and underwear are in the top drawer of my dresser. Sukkani ja alusvaatteeni ovat lipastoni ylimmässä laatikossa. Puhua. Talk. Puhua. Puhua. Talk. En halua puhua sinulle. I don't want to talk to you. En halua puhua sinulle. Antaa. Give. Antaa. Antaa. Give. Voisitko antaa minulle alennusta? Could you give me a discount? Voisitko antaa minulle alennusta? Matala. Low. Matala. Matala. Low. Tulostimessa on matala melutaso. The printer has a low noise level. Tulostimessa
on matala melutaso. Korkea. High. Korkea. Korkea. High. Tämä tuoli on liian korkea. This chair is too high. Tämä tuoli on liian korkea. Hedelmä. Fruit. Hedelmä. Hedelmä. Fruit. Banaani on kolmen suosituimman hedelmän joukossa. Bananas are among the top three most popular fruits. Banaani on kolmen suosituimman hedelmän joukossa. Mustekala. Octopus. Mustekala. Mustekala. Octopus. Mustekala ui valtameressä. The octopus is swimming in the ocean. Mustekala ui valtameressä. Hai. Shark. Hai. Hai. Shark. Tänä vuonna haiviikko alkaa aikaisemmin. This year, Shark Week starts earlier. Tänä vuonna haiviikko alkaa aikaisemmin. Valas. Whale. Valas. Valas. Whale. Valas ei ole kala. The whale is not a fish. Valas ei ole kala. Pilvinen. Cloudy. Pilvinen. Pilvinen. Cloudy. Sää on pilvinen. The weather is cloudy. Sää on pilvinen. Viileä. Cool. Viileä. Viileä. Cool. Vieraat toivovat viileää tuulen virettä. The guests are hoping for a cool breeze. Vieraat toivovat viileää tuulen virettä. Kurkku. Cucumber. Kurkku. Kurkku. Cucumber. Talvella Suomeen tuodaan paljon kurkkua Espanjasta. In the winter, a lot of cucumbers are imported into Finland from Spain. Talvella Suomeen tuodaan paljon kurkkua Espanjasta. Paprika. Bell pepper. Paprika. Paprika. Bell pepper. Yleisimmät paprikat ovat vihreitä, punaisia tai keltaisia. The most common bell peppers are green, red or yellow.
Yleisimmät paprikat ovat vihreitä, punaisia tai keltaisia. Parsakaali. Broccoli. Parsakaali. Parsakaali. Broccoli. Tilaa parsakaalikeitto. Order the broccoli soup. Tilaa parsakaalikeitto. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Paita. Shirt. Paita. Paita. Shirt. Uusi paita on saatavana 3 värissä. The new shirt is available in 3 colors. Uusi paita on saatavana 3 värissä. Housut. Pants. Housut. Housut. Pants. Nosta housusi ylös. Pull your pants up. Nosta housusi ylös. Mekko. Dress. Mekko. Mekko. Dress. Kadun, että en ostanut sitä mekkoa. I regret not buying that dress. Kadun, että en ostanut sitä mekkoa. Sanoa. Say. Sanoa. Sanoa. Say. Olin juuri aikeissa sanoa samaa. I was just going to say that. Olin juuri aikeissa sanoa samaa. Soittaa. Call. Soittaa. Soittaa. Call. Äiti soittaa tyttärelleen. The mother calls her daughter. Äiti soittaa tyttärelleen. Löytää. Find. Löytää. Löytää. Find. Sinun kaltaisiasi opettajia ei ole helppo löytää. Teachers like you are not easy to find. Sinun kaltaisiasi opettajia ei ole helppo löytää. Puhdas. Clean. Puhdas. Puhdas. Clean.
Tämä maa on erittäin puhdas. This country is very clean. Tämä maa on erittäin puhdas. Likainen. Dirty. Likainen. Likainen. Dirty. Kameran linssi on likainen. The camera's lens is dirty. Kameran linssi on likainen. Porkkana. Carrot. Porkkana. Porkkana. Carrot. Kuori porkkanat ensin. Peel the carrots first. Kuori porkkanat ensin. Sipuli. Onion. Sipuli. Sipuli. Onion. Sipulia käytetään muun muassa lihapullissa. Onions are used, among other things, in meatballs. Sipulia käytetään muun muassa lihapullissa. Lehtisalaatti. Lettuce. Lehtisalaatti. Lehtisalaatti. Lettuce. Salaatissani on vain lehtisalaattia ja tomaattia. My salad only has lettuce and tomato. Salaatissani on vain lehtisalaattia ja tomaattia. Lammas. Sheep. Lammas. Lammas. Sheep. Lammas syö vihreää ruohoa. The sheep is eating the green grass. Lammas syö vihreää ruohoa. Jänis. Rabbit. Jänis. Jänis. Rabbit. Ruskea jänis syö lehtiä puutarhassa. The brown rabbit is eating leaves in the garden. Ruskea jänis syö lehtiä puutarhassa. Hylje. Seal. Hylje. Hylje. Seal. Hylje pyörittää hulavannetta. The seal is spinning a hula hoop. Hylje pyörittää hulavannetta. Pilvi. Cloud. Pilvi. Pilvi. Cloud. Taivaalla on vain muutama pilvi. There are only a few clouds in the sky. Taivaalla on vain muutama pilvi. Aurinkoinen. Sunny. Aurinkoinen. Aurinkoinen. Sunny.
Tänään on aurinkoinen ilma. Today's weather is sunny. Tänään on aurinkoinen ilma. Sateinen. Rainy. Sateinen. Sateinen. Rainy. Sää on sateinen. The weather is rainy. Sää on sateinen. Vauva. Baby. Vauva. Vauva. Baby. Vauva nukkui peitolla. The baby slept on the blanket. Vauva nukkui peitolla. Tyttö. Girl. Tyttö. Tyttö. Girl. Tyttö pesee kasvojaan. The girl washes her face. Tyttö pesee kasvojaan. Poika. Boy. Poika. Poika. Boy. Poika avaa oven. The boy opens the door. Poika avaa oven. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Kello. Watch. Kello. Kello. Watch. Kelloni on minuutin edellä. My watch is 1 minute fast. Kelloni on minuutin edellä. Silmälasit. Glasses. Silmälasit. Silmälasit. Glasses. Miten valitsit nuo kauniit silmälasit? How did you choose those beautiful pair of glasses? Miten valitsit nuo kauniit silmälasit? Takki. Jacket. Takki. Takki. Jacket. Tuo takki näyttää hyvältä ylläsi. That jacket looks nice on you. Tuo takki näyttää hyvältä ylläsi. Vastaanottaa. Receive. Vastaanottaa. Vastaanottaa. Receive. Vastaanotin 2 pakettia. I received 2 parcels. Vastaanotin 2 pakettia. Etsiä.
Search. Etsiä. Etsiä. Search. Hän etsi maasta neliapilaa. She searched the ground for a four-leaf clover. Hän etsi maasta neliapilaa. Ottaa. Take. Ottaa. Ottaa. Take. Voinko ottaa täällä valokuvia? Can I take pictures here? Voinko ottaa täällä valokuvia? Heikko. Weak. Heikko. Heikko. Weak. Signaali on heikko. The signal is weak. Signaali on heikko. Vahva. Strong. Vahva. Vahva. Strong. Pysy vahvana. Stay strong. Pysy vahvana. Kylmä. Cold. Kylmä. Kylmä. Cold. On kylmä. It's cold. On kylmä. Kuuma. Hot. Kuuma. Kuuma. Hot. Onko uuni jo kuuma? Is the oven hot already? Onko uuni jo kuuma? Hauska. Funny. Hauska. Hauska. Funny. Tämä kirja on melko hauska. This book is pretty funny. Tämä kirja on melko hauska. Persikka. Peach. Persikka. Persikka. Peach. Tämä persikka on todella iso. This peach is really big. Tämä persikka on todella iso. Appelsiini. Orange. Appelsiini. Appelsiini. Orange. Minä syön appelsiinin joka aamu. I eat an orange every morning. Minä syön appelsiinin joka aamu. Peruna. Potato. Peruna. Peruna. Potato.
Perunat täytyy pilkkoa. The potatoes must be chopped. Perunat täytyy pilkkoa. Soijapapu. Soybean. Soijapapu. Soijapapu. Soybean. Soijapavut kasvavat palkojen sisällä. Soybeans grow inside the pods. Soijapavut kasvavat palkojen sisällä. Vihannes. Vegetable. Vihannes. Vihannes. Vegetable. Ostan mieluiten kotimaisia vihanneksia. I prefer to buy domestic vegetables. Ostan mieluiten kotimaisia vihanneksia. Lehmä. Cow. Lehmä. Lehmä. Cow. Lehmät laiduntavat pellolla. The cows are grazing in the field. Lehmät laiduntavat pellolla. Porsas. Pig. Porsas. Porsas. Pig. Porsaat ovat vaaleanpunaisia. Pigs are pink. Porsaat ovat vaaleanpunaisia. Hevonen. Horse. Hevonen. Hevonen. Horse. Hevonen juoksee pellolla. The horse is running in the field. Hevonen juoksee pellolla. Lumi. Snow. Lumi. Lumi. Snow. Lumi sulaa keväällä. The snow melts in the spring. Lumi sulaa keväällä. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Käsi. Hand. Käsi. Käsi. Hand. Lapsi nostaa kättään.
The child is raising his hand. Lapsi nostaa kättään. Käsivarsi. Arm. Käsivarsi. Käsivarsi. Arm. Lihaksikas käsivarsi. Muscular arm. Lihaksikas käsivarsi. Jalka. Foot. Jalka. Jalka. Foot. Vasen jalka. Left foot. Vasen jalka. Sääri. Leg. Sääri. Sääri. Leg. Malleilla on pitkät sääret. Models have long legs. Malleilla on pitkät sääret. Sormi. Finger. Sormi. Sormi. Finger. Sormi on painettuna lasia vasten. The finger is pressed against the glass. Sormi on painettuna lasia vasten. Selkä. Back. Selkä. Selkä. Back. Satutin selkäni. I hurt my back. Satutin selkäni. Vatsa. Stomach. Vatsa. Vatsa. Stomach. Minulla on vatsa kipeä. I have a stomach ache. Minulla on vatsa kipeä. Rinta. Chest. Rinta. Rinta. Chest. Gorilloilla on leveä rinta. Gorillas have a wide chest. Gorilloilla on leveä rinta. Tammikuu. January. Tammikuu. Tammikuu. January. Täällä on todella kylmä tammikuussa. It's very cold here in January. Täällä on todella kylmä tammikuussa. Helmikuu. February. Helmikuu. Helmikuu. February. Karkausvuoden päivä on helmikuun 29. Leap year day is February 29th. Karkausvuoden päivä on helmikuun 29. Maaliskuu. March. Maaliskuu.
Maaliskuu. March. Nyt on huhtikuu, joten edellinen kuukausi oli maaliskuu. It is now April, so last month was March. Nyt on huhtikuu, joten edellinen kuukausi oli maaliskuu. Huhtikuu. April. Huhtikuu. Huhtikuu. April. Huhtikuun sateet tuovat toukokuun kukat. April showers bring May flowers. Huhtikuun sateet tuovat toukokuun kukat. Toukokuu. May. Toukokuu. Toukokuu. May. Toukokuun 31. päivä on kansainvälinen tupakaton päivä. May 31st is World No Smoking Day. Toukokuun 31. päivä on kansainvälinen tupakaton päivä. Kesäkuu. June. Kesäkuu. Kesäkuu. June. Me menemme naimisiin kesäkuussa. We are getting married in June. Me menemme naimisiin kesäkuussa. Heinäkuu. July. Heinäkuu. Heinäkuu. July. Monilla ihmisillä on kesäloma heinäkuussa. Many people have summer holiday in July. Monilla ihmisillä on kesäloma heinäkuussa. Elokuu. August. Elokuu. Elokuu. August. Koulu alkaa elokuussa. School starts in August. Koulu alkaa elokuussa. Syyskuu. September. Syyskuu. Syyskuu. September. Tänään on lauantai, syyskuun 10. Today is Saturday, September 10th. Tänään on lauantai, syyskuun 10. Lokakuu. October. Lokakuu. Lokakuu. October. Halloween on lokakuun 31. päivä. Halloween is on October 31st. Halloween on lokakuun 31. päivä. Marraskuu. November. Marraskuu. Marraskuu. November. Isänpäivä on marraskuussa. Father's Day is in November. Isänpäivä on marraskuussa. Joulukuu. December. Joulukuu. Joulukuu.
December. Joulukuussa ihmiset valmistautuvat jouluun. People prepare for Christmas in December. Joulukuussa ihmiset valmistautuvat jouluun. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Voida. Can. Voida. Voida. Can. Voin syödä tulista ruokaa. I can eat spicy food. Voin syödä tulista ruokaa. Nolla. Zero. Nolla. Nolla. Zero. Lämpötila putosi 0 asteen alapuolelle. The temperature fell below 0 degrees. Lämpötila putosi 0 asteen alapuolelle. 1. One. 1. 1. One. Yhdessä päivässä on 24 tuntia. There are 24 hours in one day. Yhdessä päivässä on 24 tuntia. 2. Two. 2. 2. 2. Numero 2 on lempinumeroni. The number 2 is my favorite number. Numero 2 on lempinumeroni. 3. 3. 3. 3. 3. Ensimmäinen ryhmä saapui bussilla numero 3. The first group arrived on bus number 3. Ensimmäinen ryhmä saapui bussilla numero 3. 4. 4. 4. 4. 4. Neljäkaistainen moottoritie. 4-lane motorway. Neljäkaistainen moottoritie. 5. 5. 5. 5. 5. Söin 5 donitsia. I ate 5 donuts. Söin 5 donitsia. 6. 6. 6. 6. 6. Herään joka aamu kello 6.
I wake up every morning at 6 o'clock. Herään joka aamu kello 6. 7. 7. 7. 7. 7. Viikossa on 7 päivää. There are 7 days in every week. Viikossa on 7 päivää. 8. 8. 8. 8. 8. 8 lausetta. 8 sentences. 8 lausetta. 9. 9. 9. 9. 9. Numero 9. Number 9. Numero 9. 10. 10. 10. 10. 10. Hänen vaimonsa on häntä 10 vuotta vanhempi. His wife is older than him by 10 years. Hänen vaimonsa on häntä 10 vuotta vanhempi. Myyjä. Salesman. Myyjä. Myyjä. Salesman. Hän on myyjä. He is a salesman. Hän on myyjä. Johtaja. Manager. Johtaja. Johtaja. Manager. Osaston johtaja on vastuussa tuotannosta. The department manager is in charge of production. Osaston johtaja on vastuussa tuotannosta. Kokki. Cook. Kokki. Kokki. Cook. Palkkasimme uuden kokin hotellin ravintolaan. We hired a new cook for the hotel restaurant. Palkkasimme uuden kokin hotellin ravintolaan. Insinööri. Engineer. Insinööri. Insinööri. Engineer. Hyvä insinööri osaa piirtää ja rakentaa järjestelmiä. A good engineer can design and build systems. Hyvä insinööri osaa piirtää ja rakentaa järjestelmiä. Ohjelmoija. Programmer. Ohjelmoija. Ohjelmoija. Programmer. Tietokoneohjelmoija. Computer programmer. Tietokoneohjelmoija.
Sairaanhoitaja. Nurse. Sairaanhoitaja. Sairaanhoitaja. Nurse. Siskoni on sairaanhoitaja. My sister is a nurse. Siskoni on sairaanhoitaja. Keho. Body. Keho. Keho. Body. Ruoka on kehon polttoainetta. Food is fuel for the body. Ruoka on kehon polttoainetta. Pää. Head. Pää. Pää. Head. Käytä kypärää suojellaksesi päätäsi. Wear a helmet to protect your head. Käytä kypärää suojellaksesi päätäsi. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Naura. Laugh. Naura. Naura. Laugh. Vanhukset nauravat. The elderly people are laughing. Vanhukset nauravat. Herkullinen. Delicious. Herkullinen. Herkullinen. Delicious. Tämä keitto on todella herkullista. This soup is really delicious. Tämä keitto on todella herkullista. Vesi. Water. Vesi. Vesi. Water. Nainen juo vettä. The woman drinks water. Nainen juo vettä. Tee. Tea. Tee. Tee. Tea. Haluaisitko kupin teetä? Would you like a cup of tea? Haluaisitko kupin teetä? Kahvi. Coffee. Kahvi. Kahvi.
coffee. Pidän kahvistani mustana. I like my coffee black. Pidän kahvistani mustana. Olut. Beer. Olut. Olut. Beer. Baarimikko laskee hanaolutta. The bartender is pouring a draft beer. Baarimikko laskee hanaolutta. Viini. Wine. Viini. Viini. Wine. Juot punaviiniä lihan kanssa ja valkoviiniä kalan kanssa. You drink red wine with meat and white wine with fish. Juot punaviiniä lihan kanssa ja valkoviiniä kalan kanssa. Naudan liha. Beef. Naudan liha. Naudan liha. Beef. Tämän illan vaihtoehdot ovat naudanliha tai kana. Tonight's choices are beef or chicken. Tämän illan vaihtoehdot ovat naudanliha tai kana. Kana. Chicken. Kana. Kana. Chicken. Mies leikkaa kanaa. The man is cutting chicken. Mies leikkaa kanaa. Sianliha. Pork. Sianliha. Sianliha. Pork. Sianlihaa ei kannata syödä raakana. It's not good to eat raw pork. Sianlihaa ei kannata syödä raakana. Kala. Fish. Kala. Kala. Fish. Kala on tärkeä ravinnon lähde ihmisille. Fish is an important food source for people. Kala on tärkeä ravinnon lähde ihmisille. Lammas. Lamb. Lammas. Lammas. Lamb. Lampaan kylki. Rack of lamb. Lampaan kylki. Lääkäri. Doctor. Lääkäri. Lääkäri. Doctor. Olen lääkäri. I am a doctor. Olen lääkäri. Poliisi. Police officer. Poliisi. Poliisi. Police officer. Poliisivirkailija kuulustelee ajajaa.
The police officer is questioning the driver. Poliisi virkailija kuulustelee ajajaa. Opettaja. Teacher. Opettaja. Opettaja. Teacher. Opettaja luokkahuoneessa. Teacher in a classroom. Opettaja luokkahuoneessa. Työntekijä. Employee. Työntekijä. Työntekijä. Employee. Työntekijät työskentelevät toimistossa. The employees work at the office. Työntekijät työskentelevät toimistossa. Tulla. Come. Tulla. Tulla. Come. Tyttö tuli kohti videokameraa. The girl came towards the video camera. Tyttö tuli kohti videokameraa. Nähdä. See. Nähdä. Nähdä. See. Turistit näkevät auringonlaskun. The tourists see the sunset. Turistit näkevät auringonlaskun. Tehdä. Make. Tehdä. Tehdä. Make. Kokki teki appelsiinimehua. The chef made orange juice. Kokki teki appelsiinimehua. Käyttää. Use. Käyttää. Käyttää. Use. Ohjelmoija käyttää tietokonetta. The programmer uses the computer. Ohjelmoija käyttää tietokonetta. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Tänään. Today. Tänään. Tänään. Today. Tänään kello 6:15. Today at 6:15. Tänään kello 6:15. Eilen. Yesterday. Eilen. Eilen. Yesterday. Otin vapaa päivän eilen. I took a day off yesterday. Otin vapaa päivän eilen. Huomenna.
Tomorrow. Huomenna. Huomenna. Tomorrow. Nähdään huomenna. See you tomorrow. Nähdään huomenna. Viikko. Week. Viikko. Viikko. Week. Viikossa on 7 päivää. There are 7 days in a week. Viikossa on 7 päivää. Vuosi. Year. Vuosi. Vuosi. Year. Yksi kalenterivuosi. One calendar year. Yksi kalenterivuosi. Sekunti. Second. Sekunti. Sekunti. Second. Sekunti kellossa on 58 sekuntia jäljellä. There are 58 seconds left on the stopwatch. Sekunti kellossa on 58 sekuntia jäljellä. Minuutti. Minute. Minuutti. Minuutti. Minute. Olen odottanut 70 minuuttia. I've been waiting for 70 minutes. Olen odottanut 70 minuuttia. Tunti. Hour. Tunti. Tunti. Hour. Nukun 8 tuntia joka yö. I sleep for 8 hours every night. Nukun 8 tuntia joka yö. Kello. Clock. Kello. Kello. Clock. Seinäkello roikkuu seinällä. The wall clock is hanging on the wall. Seinäkello roikkuu seinällä. Kello. A clock. Kello. Kello. A clock. Kello on 8. It's 8 o'clock. Kello on 8. Kalenteri. Calendar. Kalenteri. Kalenteri. Calendar. Merkitsin vuosipäivämme kalenteriin. I marked our anniversary on the calendar. Merkitsin vuosipäivämme kalenteriin. Maanantai. Monday. Maanantai.
Maanantai. Monday. Työviikko alkaa maanantaina. The work week starts on Monday. Työviikko alkaa maanantaina. Tiistai. Tuesday. Tiistai. Tiistai. Tuesday. Ensi viikon tiistai. Tuesday next week. Ensi viikon tiistai. Keskiviikko. Wednesday. Keskiviikko. Keskiviikko. Wednesday. Keskiviikkoiltaisin pelaamme pokeria kotonani. Wednesday nights we play poker at my house. Keskiviikkoiltaisin pelaamme pokeria kotonani. Torstai. Thursday. Torstai. Torstai. Thursday. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai ja perjantai ovat viikonpäiviä. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday are weekdays. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai ja perjantai ovat viikonpäiviä. Perjantai. Friday. Perjantai. Perjantai. Friday. Kirjoita perjantain suunnitelmat kalenteriin. Write the plans for Friday on the calendar. Kirjoita perjantain suunnitelmat kalenteriin. Lauantai. Saturday. Lauantai. Lauantai. Saturday. Teen kotitöitä joka lauantai 5 tuntia. I do housework every Saturday for 5 hours. Teen kotitöitä joka lauantai 5 tuntia. Sunnuntai. Sunday. Sunnuntai. Sunnuntai. Sunday. Sunnuntaiaamun aamupala. Sunday morning breakfast. Sunnuntaiaamun aamupala. Tehdä. Do. Tehdä. Tehdä. Do. Minun täytyy tehdä kotitehtäväni. I must do my homework. Minun täytyy tehdä kotitehtäväni. Mennä. Go. Mennä. Mennä. Go. Menen kouluun bussilla. I go to school by bus. Menen kouluun bussilla. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words.
click the link in the description and sign up for free at finnishpod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Hey, hey! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Hey. Hello. Hey. Hey. Hello. Hey, Mari. Hello, Mari. Hei, Mari. Anteeksi. Excuse me. Anteeksi. Anteeksi. Excuse me. Anteeksi. Missä on juna-asema? Excuse me. Where is the train station? Anteeksi. Missä on juna-asema. Olen pahoillani. I'm sorry. Olen pahoillani. Olen pahoillani. I'm sorry. Olen pahoillani. En osaa lukea nimeäsi. I'm sorry. I can't read your name. Olen pahoillani. En osaa lukea nimeäsi. Hyvää yötä. Good night. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Good night. Hyvää yötä ja kiitos paljon. Good night and thank you very much. Hyvää yötä ja kiitos paljon. Hauska tutustua. Nice to meet you. Hauska tutustua. Hauska tutustua. Nice to meet you. Hauska tutustua, Mari. Nice to meet you, Mari. Hauska tutustua, Mari. Mitä kuuluu? How are you? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? How are you? Moi, mitä kuuluu? Hi, how are you? Moi, mitä kuuluu? Kyllä. Yes. Kyllä. Kyllä. Yes. Kyllä. 3 kertaa. Yes. 3 times. Kyllä. 3 kertaa. Ei. No. Ei. Ei. No. Ei kahvia, kiitos. No coffee, thanks. Ei kahvia, kiitos. Kiitos. Thank you. Kiitos. Kiitos. Thank you. Kiitos avustasi. Thank you for your help. Kiitos avustasi. Minä olen. I'm. Minä olen. Minä olen. I'm.
Minä olen Sara. I'm Sara. Minä olen Sara. Näkemiin. Goodbye. Näkemiin. Näkemiin. Goodbye. Näkemiin, ystäväni. Goodbye, my friend. Näkemiin, ystäväni. Huono. Bad. Huono. Huono. Bad. Mies on huono. The man is bad. Mies on huono. Hyvä. Good. Hyvä. Hyvä. Good. Vihannekset ovat hyväksi sinulle. Vegetables are good for you. Vihannekset ovat hyväksi sinulle. Nätti. Pretty. Nätti. Nätti. Pretty. Mekkosi on tosi nätti. Your dress is very pretty. Mekkosi on tosi nätti. Ruma. Ugly. Ruma. Ruma. Ugly. Rumasta ankanpoikasesta tuli kaunis joutsen. The ugly duckling became a beautiful swan. Rumasta ankanpoikasesta tuli kaunis joutsen. Helppo. Easy. Helppo. Helppo. Easy. Rai-ruohoa on helppo kasvattaa. It is easy to grow rye grass. Rai-ruohoa on helppo kasvattaa. Vaikea. Difficult. Vaikea. Vaikea. Difficult. Japanin kieli on erittäin vaikeaa. Japanese is very difficult. Japanin kieli on erittäin vaikeaa. Lähellä. Near. Lähellä. Lähellä. Near. Asun lähellä yliopistoa. I live near the university. Asun lähellä yliopistoa. Kaukana. Far. Kaukana. Kaukana. Far. Nainen katsoo jotakin kaukana olevaa. The woman is looking at something far away. Nainen katsoo jotakin kaukana olevaa. Pieni. Small. Pieni. Pieni. Small. Auto on pieni, mutta se on erittäin voimakas. The car is small, but it's very powerful. Auto on pieni, mutta se on erittäin voimakas. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at finnishbod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations.
You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Hey, hey. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the Word Bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.